Mitä tuolla? Nyt tehdään pieni askartelutunti. Leikataan semmosia erilaisia hahmoja. Ja jos niitä leikkauksia voi tehdä sanomalehtipaperista ja mainoksista ja vaikka mistä. Mutta nyt me tehdään tästä vaikka perhonen. Ja se pitää ensin värittää, jos on valkoinen paperi, näin. Siihen vaan laitetaan monenlaista väriä, että perhonen on värikkään näköinen. Ja sinne voi tehdä ympyröitä. Ja sinne voi tehdä neliöitä. Ja vaikka kolmioita. Ja sitten ruvetaan leikkaamaan. Käännetään paperi näin. No niin, perhonen on valmis. Onko se? Ei tainu vielä. Olisiko se nyt valmis? Ei tainu vieläkään olla. Katsotaanpas, tulisiko tästä perhosta. Ja aina pitää muistaa semmoinen asia, että kaikki pitää panna roskikseen, mitä silippua tulee. Katsotaanpa, tulisiko tästä perhonen. Nythän se on perhonen. Ai, ei tämä taida vielä olla perhonen. Katsotaanpas nyt vähän matkaa. Tutkitaan tätä paperia. Perhosella oikein ihanat siivet. On, ja kesällä perhosia lentää joka kukassa. Ja kukapa kun jokaisesta perhosesta on. Perhonenhan on ollut ensin mato ja siitä on syntynyt perhonen. Mutta tuliko perhonen? Ja se lentää. Mutta tämä on aivan valkoinen. Nyt tuli perhonen. Ja tuli toinen perhonen. Ja perhosella on värikkäät siivet. Ja on tärkeää, että perhoselle tehdään silmät, että se näkee lentää. Näin. Noin ja noin. Ja tehdään toiselle siniset silmät. Noin ja noin. Ja nyt nämä perhoset osaavat lentää. Perhonen on valmis ja se voi lennellä kukasta kukkaan ja etsiä mettä. Se voi lentää vaikka vanaamon kukkaan, taikka puolukan kukkaan ja niitä kasvaa metsässä. Me menemme katsomaan vielä vanaamon kukkia. Otan perhoset odottamaan tuonne. Käännetään tämäkin näin päin, samalla tavalla kuin tuo toinen. Ja sitten me leikataan kissa. Mä oon värittänyt valmiiksi tämmösen paperin. Ja tässä istuu kissa. Jos mä leikkaisin ensin vaikka istuvan kissan. Leikkaan tämän paperin kahtia. Tehdään toisesta kissasta juokseva kissa. Leikataan ensin näin. Ja näitäkin kissoja voi tehdä vaikka kauppojen mainoslehdistä, mistä tulee upeita värikkäitä kissoja. Ja nyt minä leikkaan istuvan kissan. Ja tässähän se on. Vai mitä?
Minähän näin tässä kissan. Onpa upea kissa. Ai, eikö ole? No, katsotaan, löydetäänkö me tästä kissa. No niin, sehän on melkein valmis. Eikö? Katsotaanpas, löydetäänkö me nyt kissa. Ei, mutta tehdäänpä noin. Ja sitten pitää aina muistaa laittaa roskat roskikseen. Noin. Noin. Sitten tehdään kissalle pitkä ja suuri pörröinen häntä. Kissa. Silloin kun kissalla on pörrössä häntä, niin silloin se on vaanimassa hiiriä tai on juuri näkemässä hiiren. No niin. Tuliko siitä kissa? Mutta missä on väri? Huhhuh. Tuli kaksi kissaa. Mutta ei ole kissalla silmiä eikä viiksiä. Ne täytyy tehdä. Tehdäänpä kissalle silmät. Kissalla onkin tarkka näkö ja kissan silmissä on aina vähän keltaista. Noi. Onko nyt kissa valmis? Ei, ei. Kissalla pitää olla viikset. Tehdään viikset. Näin. Ups. No niin. Nyt tuli kaksi kissaa. Nämä tutkivat tarkasti ja näkevät pienenkin heinäheilauksen ja silloin ne alkavat vaania ja hiipivät hiljaa katsomaan, mitä siellä heinikossa on. Pannaanpa kissat odottamaan tuolla. Mitäs minä nyt tekisin?